Moi. Tää on vähän niinku kärpässieni. Mä olin kerran metsäretkellä. Alkoi sataa vettä. Mulla oli sateenvarjo mukana ja... Metsäretki sujui mukavasti. Enpä kastunut, kun olin sen oman sateenvarjoni alla. Mä huomasin siellä maassa ihanan kauniin sienen. Se oli punainen ja siinä oli valkoisia pilkkuja. Meinasin noukkia sen kotiini, vaikka syötäväksi, mutta aivan. Se on myrkyllinen kärpässieni. Ei saa noukkia sitä eikä syödä. Mutta se oli niin kaunis, että mä menin ihailemaan sitä kärpässientä vähän lähempää. Ja kun kurkistin sen kärpässienen alle, niin siellä istui kaksi pientä kaverusta. Niin, siellä oli yksi ja kaksi pientä peikkolasta. Siellä ne istui sen kärpässienen alla. Ja sitten alkoi sataa. Sienen hattuu rop, rop, rop. Ja rop, rop, rop. Ja sataa aivan kaatamalla. Satoi todella paljon vettä. Sataa rop, rop, rop. Sataa rop, rop, rop. Sataa aivan kaatamalla. Hei, nyt lauletaan näistä kahdesta peikkolapsesta. Taikaradio, saisiko sulta vähän lauluun musiikkia? Kiitos. Pistäpä kaksi pientä peikkolasta tänne näin. Ja tuu lauluun mukaan, jos se on sulle heti tuttu. Kaksi pientä peikkolasta istuu kärpäsienen alla. Sataa rop, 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 sataa rop, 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 sataa aivan kaatamalla. Sataa rop, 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 sataa rop, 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 sataa aivan kaatamalla. Otetaan uudestaan. Mistä kaksi pientä peikkolasta tänne? Tuu mukaan. Kaksi pientä peikkolasta istuu kärpäsienen alla. Sataa rop, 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 sataa rop, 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 sataa aivan kaatamalla. Sataa rop, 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 sataa rop, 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 sataa aivan kaatamalla. Moi moi! Hei, mut nyt tulee sulle vielä tehtävä. Osaatko jo laskea, kuinka monta peikkoa istuu seuraavassa kuvassa? Enpäs kerrokaan, lasketaan yhdessä.